Me suunnitellaan vihreämpää huomista. Rakentamista puu edellä. Opetus on yksilöllistä. Puurakentamisella parempaa tulevaisuutta. Puurakentamisessa mulla on tärkeintä ehkä se fiilis, että puu on hieno materiaali. Tykkään sitä, kun sitä on näkyvissä rakenteissa. Puupintoja ja kantavat rakenteet, paljon puupilareita, puupalkkeja. Sitä puusta saa tehtyä myös arkkitehtonisesti hienoja näyttäviä rakenteita. Puumateriaalin on paljon helpompi kustomoida. Että jos sulla on vaikka joku talo tehty puusta, se periaatteessa voit siirtää sen ja kustomoida sitä lyhyemmäksi. Tai muuttaa ikkuna-oviaukkoja paljon helpommin kuin betonista. Et puu on sinänsä paljon muuntojoustavampi. Meillä saa rakennusinsinöörin tutkinnon ja sillä pystyy työllistymään monenlaiseen hommaan. Teollinen puurakentaminen on enemmänkin niin kuin esivalmistettuja rakennusosia, just varsinkin puurakenteita. Tehdään enemmän sillä tehtaalla niitä valmiiksi ja sitten viedään työmaalle. Vähennetään sitä työmaalla tehtävää osuutta. Puu on suomalaisille silleen tuttu materiaali ja helposti lähestyttävä. Nyt on tehty tutkimuksia, miten puupinnat niin kuin aiheuttaa hyvää oloa sisäilmastoon ja sisällä olijoille. Pohjois-Suomeen tehtiin yksi päiväkoti puusta, niin sitten oppilaat, ketkä siellä oli, niin ne huomasivat, että siellä on paljon mukavampi olla kuin sitten betoni vastaavassa talossa. Että se äänimaailma oli paljon rauhallisempi, puusta tulee semmoista rentouttavaa oloa ihmisille, että se auttoi niitä oppilaitakin keskittymään paremmin. Kehittymiskykyä ja innokkuutta, niillä pärjää pitkälle. Semmoinen jatkuva oppiminen on tärkeä homma, että työelämässä joutuu koko ajan opettelemaan uutta. Se on hyvä, jos opiskelijalla on motivaatiota siihen hommaan. Se tuo semmoista hyvää fiilistä myös siihen tekemiseen.